Erinomaisen mukavaa iltaa teille kaikille ja lämpimästi tervetuloa Mika Häkkinen live-lähetyksen pariin. Minun nimeni on Matti Kyllönen. Seuraavan parin tunnin ajan Mika vastaa teidän kysymyksiinne. Ja kiitos jo nyt kaikille kysymyksiä lähettäneille, mutta mukaan mahtuu vielä. Laittakaa lisää. Kaikkien kysymyksiä lähettäneiden kesken arvotaan lähetyksen loppupuolella Monzan matka. Joku onnellinen pääsee kaverinsa kanssa Mikan vieraaksi Monzan Grand Prixin Italiaan. Ja nyt, hei Mika, hauska nähdä pitkästä aikaa. Mitä kuuluu? Morjesta Matti. Mä jää hengästyykö se vedit ton alkuspiikin. Hei, mutta tää on tosi hieno juttu. Kiitos, mulle kuuluu tosi hyvää ja on makeeta olla tosiaankin livenä Facebookin välityksellä ja keskustella vähän menneistä ja tästä päivästä ja miten me molemmat nähdään asiat, mitä tuossa tulevaisuudessa nähdään omasta mielestään, vaikka eihän me koskaan tiedä, mitä tulee tapahtumaan, mutta Matti, mitä sulle kuuluu? Kiitos, oikein hyvää. On narrattu ahvenia Saimaalla ja sillä tavalla. Mutta Mika, me ollaan saatu loistava määrä kysymyksiä tänne. Lähdetään niitä pikkuhiljaa purkamaan, mutta kerrotaan kaikille katselijoille, että me olemme Prahassa. Mika, miksi me olemme Prahassa ja käytkö usein täällä? En minä tiedä, Eikö siis tosiaankin, kiitos Unibetille. Me ollaan Prahassa tosiaankin ja tiimi on tuonut hienot välineet tänne, että päästään puhumaan teidän kanssa livenä ja kertomaan tosiaan vastauksia teidän kysymyksiin. Ja Praha on tietysti kaunis kaupunki. Valtavasti turisteja ja oma rakas vaimoni on kotoisin Tšekeistä ja kaikki ynnäs hyvin yhteen, että päästiin kaikki samaan paikkaan, samaan kaupunkiin ja ulkona paistaa aurinko, hieno keli ja täällä nyt ollaan Prahassa. Kerroinkin jo tuossa, että lähetyksen loppupuolella arvotaan matka Monzaan, eli lähettäkää kysymyksiä, kaikkien kysymyksiä lähettäneiden kesken suoritetaan arvonta. Mutta tartun heti tähän ensimmäiseen niin sanottuun aihekysymykseen, eli Monzaan. Mikä merkillinen taika on siinä, että suomalaiset ei ole koskaan voittanut Monzan kilpailua? Sulla kerran oli niin lähellä. Joo, kyllä se on totta. Se oli kerran lähellä, mutta sitä ei kyllä lasketa. Mutta mikä siinä on? Onko se huonoa tuuria vai mikä maksaa? No, mä uskon sen, että yksi tämmöinen valetotuus voi olla se, että me suomalaiset me ollaan hyviä kuljettajia, hyviä kilpa-autoilijoita ja Monzassa on aika vähän mutkia, niin ehkä sen takia. Mutta Matti, mä tiedän mikä siinä on. Se voi olla niin kuin sanottu, että voi olla huonoa tuuria. Mun kohdalla ehkä se oli se aikoinaan, koska me taisteltiin hyvin pitkällä aina Ferraria vastaan. Ja Monza oli silloin Ferrareiden kotikisa, niin ehkä se synnytti määrättyjä paineita, jotka sitten vaikutti siihen lopputulokseen. Mutta mä en nyt mestä alleviivaamaan, mutta jokaisella pienellä asialla voi olla joku merkitys, minkä takia se voitto ei koskaan toteutunut Monzassa, mutta nyt ehkä tänä vuonna 2017 se tulee sitten muuttumaan se tilanne, koska nyt siellä on niin jännä paikat kuitenkin, että on todellakin, Valtterilla ja Kimillä on superhyvä mahdollisuus taistella kilpailun voitosta. Niin. Muistan kuinka silloin sulla tapahtui johtopaikalta se keskeyttäminen ja olit siellä metsässä itkemässä niin kuin jälkeenpäin kuulimme. Lieneekö totta, mutta kuitenkin kyllä siinä oli kyyneleet aika tiukassa meillä selostamossakin, että voi että miksi kävi nyt näin
No okei, se oli sen ajan tapahtumia. Se oli sitä aikaa, joo. Ja kiva, kun jo heittelit vähän tuohon ennusteeseen, mitä tänä vuonna voi siellä käydä. Mutta nyt mennään katselijoiden kysymyksiin. Jarmo Jousivirta heittää peliin ensimmäisen kysymyksen. Oliko Mikalla ennen kisaa joitakin rituaaleja, mitkä piti toistaa joka kilpailun alla? Joo, tosiaankin juuri ennen Grand Prixn alkua, eli kun sä ajat auton sinne starttiviivalle, niin sä et halua jäädä siihen autoon istumaan, vaikka kyse on 20 minuutista. Sun on pakko niin kuin luonnonlaki määrää, että on pakko käydä siellä hotellihelpotuksessa ennen sitä kisaa, mutta mä en kutsu sitä rituaaliksi tietysti, mutta se on vaan semmoinen pakollinen juttu. Mutta ennen kuin ajetaan auto starttiviivalle, niin kun saat varikolla, saat joko siellä hospitality unitissa tai sit saat siinä varikkopilttuissa, missä auto on sisällä, niin sulla on erillinen huone siellä, missä sä verryttelet, lämmittelet lihaksia mulla ei oikeastaan ollut, mä kokeilin monenlaisia erilaisia rituaaleja ennen skabaa, ennen kilpailuja, mutta mä en loppupeleissä tuntenut niistä, että niistä olisi ollut hirveän hyöty, vaan niistä alkoi tulla kasantua sellainen paine, että jos niitä rituaaleja ei sitten tehnytkään, niin sitten tuntui, ups, nyt se jäikin sitten, että mitäs nyt tapahtuu. Eli mitä vähemmän niitä rituaaleja periaatteessa oli, niin se oli parempi niin. Että yrittää vaan niin tasapainottaa sun niin ajatukset sillä tavalla, että sä keskityt siihen itse ajamiseen, siihen suoritukseen, eikä mieti mitään muuta. Mutta se oli tosiaankin tärkeänä, että ehkä yksi asia, mitä mä aina tein, niin mä aina niin kuin lämmittelin jalkalihaksia aika paljon, koska ne on ne ensimmäiset työkalut, kun tullaan ekaan mutkaan, niin totta kai sä käytät käsiä paljon, mutta jalat joutuu käyttää paljon happea, niissä on isot lihakset, oli. Ja eli ne käytti paljon happea, ne tarvitsi lämmittää tosi hyvin, eli kun mentiin ekaan mutkaan, että sä pystyy tosiaan reagoimaan kaasuun, jarruun juuri oikeaan aikaan. Ja jos tuli jotakin yllätyksiä ekassa mutkassa, niin sä pystyt tulemaan nopea niissä. Ja et se oli ehkä se, että se rituaali mulla ehkä oli paljon, että mä keskityin jalkalihasten lämmittelyyn tosi hyvin. Aika kiva kuulla, että ton tyyppinen oli yhden tällaisen rutiinin tai rituaalin, mutta se oli vain kerran. Niin oli Susukassa 98, sä nousit autosta, menit Sumin luo, Sumi istui autossa ja kättelit. Joo. Se oli niin kuin aika huima juttu, joka on piirtynyt tajuntaan sellaisena niin kuin ainutlaatuisena, voisiko sanoa vähän psyykkauksena. Joo, kyllä sä oot, Matti, siinä ihan oikeassa. Kyllä se on sitä se on psykologista peliä koko ajan, se on niin kuin eikö se suomen kielellä sanota, että se niin kuin ottaa härkää sarvista? Just näin. Et se on vähän semmoinen tilanne, että se kilpailu kun alkaa, niin sit nähdään mitä tapahtuu, mutta kaikki mitä on sallittua, niin se pitää käyttää hyödyksi. Se pitää käyttää hyödyksi. No sitten seuraava kysymys tulee täältä. Jani Marjoniemi kysyy, ja tässä hypätäänkin tähän Sumi-ajatukseen. Mitä Mihail sanoi sinulle huikean ohituksen jälkeen Spaan Grand Prixssä vuonna 2000? Mitä hän sanoi? Vai sanooko mitä? Joo, se on toi on tietysti hyvä kysymys ja oli ihan loogista, että mä kisan jälkeen menin Michaelin kanssa keskustelemaan, että sanoin, että ei tämmöinen peli vetelee, että sä voi vetää toista niin nurmikolla, kun mennään 300 kilometriä tunnissa. Että tässä on niin henki- ja elämä kysymyksessä, että nyt vähän niin järkipeli tuossa kohtaa. Niin kyllä se niin Michaelin vähän katsomaan niin pääkallella, että mitä väärää mä oon niin tehnyt. Että ei se niin siihen sillä tavalla reagoinut, että oi sori, että nyt mä ajon vähän ehkä liian aggressiivisesti. Vaan se oli yksinkertaisuudessaan Michaelin ajotyyli, millä tavalla se ajoi. Ja mä en luonnollisesti sitä hyväksynyt, koska jos oltaisiin jossakin hitaassa mutkassa ja vähän peittelisi ja tekisi vähän kaikenlaista kikkailua, joka nyt on niin siinä rajoilla, että onko se sallittua. Mä voisin sen jollain tavalla niin
hyväksyäkin, koska me itsekin kikkailee siellä radalla, että eihän se ole siitä kysymys. Mutta et sä tuossa nopeuksessa, kun puhutaan 300 kilometriä tunnissa, niin se on niin korkea nopeus, että jos tuommoinen Formula 1-auto menee siinä nopeudessa nurmikolle, jossa sun maavara on noin 15 millimetriä edestä, se on niin matala, että siellä ei isoa pomppua tarjolla, kun se auto lähtee ilmaan kuin lentokone. Niin se oli mun niinku se pointti, että kamaan, että nyt vähän sen vähän mietit. Mutta ei Sumi millään tavalla niinku ylistänyt, että olihan Mika huima ohitus. ei se ylistänyt sitä kyllä, ei, mutta kyllä se sen tiesi myöskin, että kyllä se oli se oli kova taistelu ja molemmat päästiin maaliin ja eikä sattunut mitään, koska mä uskon sen, että jos siellä olisi ollut joku muu Michaelin kanssa taistelemassa tuossa tilanteessa, niin varmasti siellä olisi etusiivet lennellyt ja tiedä, mitä sitten olisi tapahtunut. Tämä onkin aika hieno pointti tähän liittyen, niin tämä teidän keskinäinen kunnioitus niin kuin Sumin kanssa, niin Sumihan sanoi myöskin, että Mika on niin kuin parhaimpia kuskeja, joita hän kunnioittaa kovasti. Ja se oli ilmeisesti teillä molemminpuolinen, että te arvostitte tosi korkealle toistenne suoritukset. Kyllä se pitää paikkansa. Michael se on todella taitava auton käsittelyssä ja teknillisesti ja tiimityöskentelyssä, mitä se tekee. Ja antautuu sille työlle täydellä teholla. Eli siinä oli monta elementtiä, mitä mä kunnioitin tosi paljon. Ja sitten se peränantamattomuus, että se oli vaan niin kuin jatkuvasti. Se ei niin kuin luovuttanut, vaikka oli missä tilanteessa tahansa, niin se tiesi, että silloin kun ruutulippu heiluu, niin silloin se game is over, mutta ei ennen sitä. Ja se oli sitä, mitä mä arvostin tosi paljon. Ja se pisti auton aina ihan limitille. Että aina pisti niin hanaa vaan, kato, että jarrulevyt punaisena ja niin kuin mun housutkin. Mutta tosiaankin mä niin arvostin sitä. Ja totta kai se radalla taistelukin, niin Michael ehkä teki muutamia otteeseen semmoisia just tämmöisiä extreme puolustuksia siellä radalla, kun oli kysymyksessä viimeisiä kierroksia, niin silloin se teki niitä extreme puolustuksia. Mutta jos oli kisa puolessa välissä, niin silloin se vielä niin kuin sinne jätettiin vähän sen vielä rakoa sinne renkaiden väliin. Mutta sitten kun oli muutamia kierroksia jäljellä, niin sitten ei haittaa vaikka vähän kolkkaakin. Ja musta se oli aivan huimaa. Niin, joo. Sitten Kimmo Seppä, vähän näihin teknisiin asioihin. Kuinka monta kertaa teki mieli sanoa suorat sanat moottorista tai tiimistä haastattelussa, kun kisa on jäänyt jommankumman syystä kesken? Joo, ne suorat sanat, se on erikoinen, miten sen asian niin käsittelee tuolla korvien välissä, että mitä ne suorat sanat sitten oikein on. Niin. Niin, että paiskotaanko ovia vai? Niin, että liittyykö se kirosanoihin tai käytätkö semmoista sanamuotoa, että niinku tämä on täysin romu toi moottori tai toi auto tai renkaat. Niin kun puhutaan Formula 1 niin korkeatasoisista välineistä ja moottoreista, aerodynamiikasta, kaikista niistä materiaaleista, niin ne on niin pitkälle kehitettyjä juttuja, että ei se vaan, et sä voi niitä sanoa romuksi tai mennä niihin kirosanamuotoihin, koska se ei ensinnäkään se ei pidä paikkaansa eikä se ei niinku hyödytä ketään. Se voi kuulostaa ehkä aika huimalta, jos niin semmoista sanamuotoa käyttää, mutta ei sitä hyötyä ole. Mutta mä en poista sitä tietysti sitä totuutta, että kyllä se niinku mielessä on käynyt. Että olisi tehnyt mieli monta kertaa sanoa niinku sillä tavalla juuri näin suorat sanat, mutta mä en mä tiedän, että siitä ei mitään hyötyä. Silloin 90-luvun puolivälissä niin odoteltiin sitä sun ensimmäistä voittoa, oliko 96 erityisesti. Ja niitä keskeytyksiä tuli Mersun moottorille jopa niin, että sen pääkatsomo edessä Nürburgringille, eli Mersu-katsomo edessä pamahti molemmat autot, niin kyllä se varmasti se syö niin kuin täällä, että joutuu kun tapaa sitten talli- ja tiimihenkilöt, niin siinä todennäköisesti pikkusen pitää laskea 3, 4 tai 5 ennen kuin sanoo mitään. Joo,
sitten taas toisaalta kun tämä tapahtui nimittäin jo 97, tämä tapahtui johtopaikalta. Ja silloin kun tämmöinen tapahtuu, tämmöinen moottorin hajoaminen, niin kotikisassa niin se ei toisaalta harmita niin paljon, koska se tilanne, missä se tapahtuu, niin synnyttää sille moottoritehtaalle niin korkeat paineet, että niiden on pakko korjata tämä vika. Okay, no tämä ei voi tapahtua toista kertaa. Ja siinä kohtaa, siinä vuonna me ei ollut mistään mestaruustaistossa kysymys, että oltiin siellä niin pitkällä. Niin siinä mielessä ei harmittanut, vaan siihen vaan positiivinen ajattelu eteenpäin, että okei, että nyt on tärkeää, että tuommoiset tilanteet analysoidaan niin hyvin, että se ongelma löytyy. Ja se ongelma ei välttämättä ole iso. Se voi olla joku ihan minimaalisen pieni. No mä muistan, sä joskus puhuit 3 markan osista suurin piirtein, tai 5 euron osista, että ne saattaa olla todella niin kuin pieniä, jotka sitten siellä viime kädessä pettää. Mutta jos sä et kilpaa 15 tai 10 ja sitten se moottori hajoaa siinä, niin silloin se harmittaa. Silloin kun sä tiedät, että ei olisi, sä et sitä keskeytä kärjestä, vaan sä oot siellä ja puolessa välissä ja siitä huolimatta ei moottori kestä, niin se harmittaa. Siinä on vaikea motivoida niinku itsensä ja tallinsa, että mitäs nyt tehdään. Me olemme saaneet paljon kysymyksiä, mutta laittakaa lisää. Vielä mahtuu mukaan. Täällä nyt Marko Kivimäki heittää hienon kysymyksen. Kuinka treenasit lähtöjä? Ihan fyysistä tuntumaa ja keskittymistä. Pystyykö tuossa aavistamaan ja laskemaan jotain? Eli miten treenasit näitä lähtöjä? Joo, kunto-ohjelmassa tietysti oli ohjelmassa tämä reaktiotreeni sitten harjoiteltiin myös fyysisesti auton kanssa startteja. Ja se tarkoitti, että oli 2-3 päivän startti. Et 2 päivää vaan harjoiteltiin pelkkiä startteja aamusta iltaan. Se on ollut aika kuluttavaa. Se on ollut kuluttavaa, mutta todella mielenkiintoista, koska kun sä harjoittelit ja startteja, ja eikä me millään kilparadaa harjoiteltu. Me harjoitettiin lentokentällä. Ja koska silloin sä voit, ei ole muita paikalla, sä voit ihan mennä radalle, kun sä haluut. Eli tallin keskittyminen voi olla ihan täysin siinä autossa. Ja mikä tässä oli niinku sen harjoittelun niinku se pääydin oli se, että sitä autoa, sitä starttia kun harjoiteltiin, niin ei sitä kuljettajaa siinä treenattu, vaan sitä autoa kehitettiin niin, että se sopii sen kuljettajan tyylille. Aika mielenkiintoista. Ja kaikki nämä kytkimien asetelmat, millä tavalla se lähtee se auto liikkeelle, paljon se kuljettaja painaa kaasua, niin kaikki näitä ohjelmoidaan koko ajan, että saadaan sen mahdollisimman nopein aika siinä kiihdytyksessä. Ja räjähtävä lähtö. Joo, räjähtävä lähtö. Ja sitten kun näitä harjoiteltiin 2-3 päivää, niin totta kai se oli kuluttavaa, mutta fakta on se, että kyllä siinä tulee hyvä auto. Siinä tulee hyvä auto, mikä starttaa hyvin. Ja siinä tulee myös reaktiot kehittyy koska meillä on ihan starttivalot niin kuin kilpailussa on. Että automaattisesti lähdet laskemaan tytte, valot palaa kaikki. Ja sehän tuli aina randomilla, eihän se ollut koskaan sama. Joo. Eli se lähti yhtäkkiä valot pois ja just kun sä lähdet laskemaan 1, 2, niin just se. Ei se ollutkaan 3 vaan. Eli sä joudut niin kuin, sä et pystynyt menemään siihen arvaamisleikkiin, vaan sun pitää olla vaan valmiina siinä, kun ne valot menee pois, niin silloin sun pitää lähteä liikkeelle. Miten treenaako tämän päivän kuskit ja tallit tällä tavalla näin intensiivisesti? Mennäänkö lentokentille ja tehdään näitä starttiharjoituksia? Vai jääkö se simulaattori vai missä niitä tehdään? Kyllä se menee kuule varmaan. Se menee tänä päivänä simulaattorihommiksi, että sä et saat yksinkertaisesti testaa. Niin, että ei edes näitä startteja, ei millään. Se on säännöt on simulaattorissa testataan
Ja se ei ole helppoa. Mutta hei, tässä tulee mielenkiintoinen. Mä muistan, kun puhuttiin puhelimessa varmaan joku pari vuotta sitten jo ja puhuttiin Valtterista. Ja Valtterillahan oli jossakin vaiheessa, niin kuin startit oli pienoinen ongelma, että aina vähän niin kuin jäätiin ja oli epävarmuutta. Ja sä vaan mainitsit, että nyt on niin kuin semmoinen harjoitteluvaihe, että startit pitää saada kuntoon. Niin onhan ne aika hyvällä mallilla tällä hetkellä. On. Mietitään sitä muutama kilpailu taaksepäin, kun oli aivan unelmalähtö kerta kaikkiaan. Kyllä. Et se ei ole niin kuin mä muistan itse omalta ajaltaan, niin mulla oli ongelmia startin kanssa. Se on ihan loogista, se on ihan normaalia. Ei siinä ole niin kuin mitään, kun siihen ei ole mitään oikotietä. Se on vaan, harjoittelu on yksi asia, mikä siihen vaikuttaa. Mutta se on vaan, kun aivoissa loksahtaa vaan palaset kohdalleen, että tietää, että missä vaiheessa miten sä käytät sun energian siihen starttiin. Että sä et voi olla niin kuin jännittyneenä koko ajan. Sun pitää jännittää silloin, kun se on se oikea hetki. Se on vaan se kehityksen käyrä, miten se menee ihmisellä. Ja tämä kehityksen käyrä pitää mennä niin, että sä koko ajan alintajuisesti ymmärrät, että missä kohtaa sä menet, mitä pitää parantaa. Että ei se auta, vaikka joku jänkyttää sulle, että tee paremmin. Jos et sä itse ole vielä sitä Oppimisen kautta. Ja harjoittelun kautta. Toistoja. Se on vähän niin kuin golfissa. Hei muuten, oot sä pelannut golfia sitten sen jälkeen, kun te Clintonin kanssa pelasitte Tukholmassa? Mä olin katsomassa. Sulla oli aika hyvät lyönnit. Matti, siitä on 17 vuotta. Ei ole sen enempää onneksi. Oot sä pelannut golfia? On tullut pelattua golfia, on. Kiva. On tullut pelattua golfia. Mutta se oli aika hieno tapahtuma. Pääsit pelaamaan ex-presidentin kanssa. Joo. Iso stara. Kaksi isoa staraa samassa ryhmässä. Se oli ihan käsittämätön kokemus ja päivä. Ja se ei ollut kuin muutama vuosi ehkä mun uran päättymisen jälkeen. Joo, se on totta. Joo. Tapahtui tämä tilaisuus ja tämä oli Ruotsissa vielä pelattiin. Tämä liittyi johonkin hyvän tekeväisyyteen, liittyi Bill Clintonin puhetilaisuuteen, mitä samana iltana hän teki sitten bisnesihmisille sitten Tukholmassa. Ja se halusi sitten mun, että mä menen sen kanssa pelaa golfia. Niin siinä oli se, että Clinton halusi nimenomaan, että Mika tulee hänen kanssaan pelaamaan. Joo. Että kyllä siinä tietysti oli määrättyjä vaikuttajia siinä ja ehdotuksia siihen. Mutta hän oli kuullut sun tason. Just näin. Mutta se oli hyvä juttu. Se oli mielenkiintoiset keskustelut mutta kyllä mä niin kun siinä golfin aikana keskityin aika pitkälle kuuntelemisen asteelle, kun mihinkään muualle. Mä kuuntelin, että mitä ton tasoinen ihminen, kun se on saavuttanut elämässä, että miten se käsittelee asioita, miten se juttelee, miten se käsittelee ihmisiä. Et golfia nyt on vaikea käsitellä, koska ei se koskaan ainakaan mulla se pallo mene sinne, miten pitäisi lyödä se. Ja eikä mennyt muuten Clintonillakaan, että sekin meni kyllä ihan jorpakkoon välillä, mutta se ei haittaa. No mutta hei, jatketaanpa täältä. Matti Kröger, mikä on paras muistosi Lotus-ajoilta? Oliko se kiinnitys, se ensimmäinen kilpailu Phoenixissä 91? Ei välttämättä. Joo, kyllä pakko myöntää, että Lotus-aikana niitä muistot oli kyllä aika negatiivisia. Että ei siellä niitä hirveästi niitä hyviä muistoja kyllä tullut. Kokemustakin tuli hirveästi, mutta sen mä muistan, kun olikohan se Murphy, joka liittyi meidän tiimiin 91 lopulla Lotuksella, joka oli auton designeri, joka suunnitteli auton. Ja todella pätevä nuori mies. Ja se suunnitteli sitten meille uuden auton vuodeksi 1992, joka me saatiin sitten ei alkuvuodesta, mutta kuitenkin. Ja kun sillä autolla lähti ajamaan, niin heti huomasi, että oho, tämähän
vähän reagoiko kääntää vasemmalle tai oikealle. Mä muistan, tämä oli aika riemastuttava juttu. Joo, että tämä auto reagoi, että tällähän voi nyt tehdäkin jotakin, että saadaan renkaat toimimaan, kun taas sitten kun mä aloitin Lotuksella 91, niin se autohan ei ollut ihan uusinta mallia ja se niin kuin, sitä kun käänti niin kuin mutkaan, niin se nyt ei oikein halunnut sinne välttämättä mennä sinne mutkaan. Oliko se kuitenkin niin, että 91 ajoit sitten Imolassa 5. sillä niin kuin vähän vanhanaikaisella autolla? Joo, siihen aikaan 6 ensimmäistä sai pisteet ja mehän ajettiin, mä olin 5. ja Julian Beatty oli 6. Ja se oli totta kai superpositiivinen Talli sai muisto. pisteitä. Talli sai pisteitä. Se oli, siellä champanjat poksahteli ja Talli oli onnellinen ja mä pyörittelin päätä, että hei, me oltiin 3 sekuntia melkein aikaa, jos hitaampi kuin paalupaikka, niin eihän tässä nyt ruveta juhlimaan. Mutta Se taisi olla muuten kilpailu, missä Zeitse oli 3. Aivan. Joo. Suomalaisittain meni niin kuin, silloin mä muistan, että ensimmäisen kerran hypittiin kyllä kopissa. Aika kova saavutus. Oliko Mustakari silloin kopissa kanssa? Joko Keke tai Mustakari, jompikumpi oli mukana. Okei. Mä ajattelin, että jos sulla Mustakari, niin sit olisi mennyt kyllä pääkatosta läpi. Yleensä Keke oli aina silloin, kun suomalaisilla meni hyvin, erityisesti sulla. No mutta toi oli ihan mukava. Haluatko vielä jatkaa tuosta Lotusajasta? Joo, ei mitään. Se uusi auto oli semmoinen positiivinen motivaatioasia, mikä mä muistan oli tosi hyvä juttu. Ja tietysti sitten ne pisteet, mitä Imolassa tuli. Ja tietysti en mä nyt voi sanoa sitä, että se oli positiivinen muisto Lotukselta, kun mä lähdin sieltä pois ja menin McLarenille. Niin ja siinähän oli vähän draamaa, että se oli aika lailla. No siellä oli vähän draamaa, mutta loppu hyvin, kaikki hyvin. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Sami Aaltonen kysyy seuraavaksi ja hän vie kysymyksellä meidät 90-luvulle, missä nyt oltiin kyllä jo edellisenkin kysymyksen aikana, mutta ennen tuota Samin kysymystä ajoit useamman kauden Britannia Formula 3-sarjassa ja ihan sitten viimeisenä vuotena siellä sitä sarjaa kutsuttiin Mika-sarjaksi. 2 suomalaista Mika dominoi. Miten muistelet tuota aikaa? Sehän oli iso ponnahduslauta sitten ajatellen niin kuin tulevaisuutta ykkösessä. Se oli tiukka kausi. Se oli tosi vaikea kausi ja minkä takia se oli vaikea kausi? Yksi asia, minkä takia, niin talli, missä mä ajoin, niin ne vaati multa hirveästi semmoista teknillistä asiantuntemusta ja paneutumista siihen auton tekniikkaan. Ja mä olin osaavinani ja tietäväni aika paljon auton tekniikasta, mutta ei se riittänytkään se, että tietää tekniikasta, vaan se ulosanti, mitä sä annat, kun sä keskustelet inseen kanssa ja mekaanikkojen kanssa, niin se ulosanti, millä tavalla sä selität sen auton ongelmia, millä tavalla sä kirjoitat ne tallille raportit, niin se oli haastetta mulle. Että ei riittänytkään enää, että joo, tämä auto nyt ei olekaan hyvä jarrutuksessa. Ja että ei vai. No Mika, kerrohan nyt, miksi se ei ole hyvä. Eli mentiin paljon syvällisemmin niihin yksityiskohtiin ja sitten kun mä lähdin hakemaan niitä yksityiskohtia, niin englannin kieli tuli haasteeksi ja se teknillinen sanasto tuli haasteellisemmaksi. Mutta opetti paljon. Opetti paljon, kuule mitään ei päästetty niin helpolla ja sitä tuli kuule mietittyä moneen otteeseen ja kylmäveristä touhua. Yhtään ei annettu mulle sääliä, että joku olisi niin jeesannut. Se oli vaan ihan, että come on. Nyt istut tuohon noin, että ennen kuin tämä raportti on tehty ja valmisteltu, niin tästä ei lähdetä pois. Koska muuten me ei voiteta kisaa. Ja koska me ei muuten ymmärretä, mikä autossa on vikaa. Koska siihen aikaan se datan kerääminen ei ollut, oikeastaan se oli superminimaalista se datan kerääminen. Silloin elettiin Commodore 64 aikaan. Just näin, Joo, että sitä tietoa haettiin kuljettaa tosi paljon ja se oli hyvä. Tietysti se oli hyvä ja tuli opittua paljon. Ja se, että sitten tosiaankin oli toinen Mika, ketä vastaan tuli ajettua kilpaa,
että jos olisi joku englantilainen tai joku toisen maalainen, kenen kanssa ajaa voitosta kisaa, niin totta kai suomalainen, jonka kanssa on pikkupoikainen ja mikroautoskilpaa, niin on tietysti haastavampaa. Joo. Ja Te voititte ristiin niitä kilpailuja just ja oli näin. upeata kerta. Just näin. Ja tämä henkinen taistelu ja tosiaankin, ja meillä oli samanmerkkiset autotkin, jos muistan oikein, samanmerkkiset moottorit, samanmerkkiset autot. Vähän eri väriset. Vähän eri väriset. Eli ei voinut niinku syyttää mitään, että on parempi moottori tai parempi auto. Ei. Nyt on samanvertaiset autot, että tässä nyt ei selitykset auta. Ja se oli ehkä semmoinen taisteluhaaste, että pystyi niinku vetämään pisimmän korren. Ja siinä tapahtui vuoden aikana muutama semmoinen aika uskomaton tilanne sen vuoden aikana, joka niin kuin heitti mut pois hetkeksi kilpa-autolusta, joka oli hyvä juttu. Mm-hmm. Eli se pisti mut ajatukset kokonaan pois kilpa-autolusta ja pisti miettimään mut muita asioita, pakostakin. Sitten kun mä tulin takaisin, niin mä olin paljon, tää onkin aika helppoa. Ja mitä mä tässä stressaan? Hieno asia. Ja menin niin perhaan asti kuule jumakautta. Ja sitten tuli mestaruus. Ja sitten tuli voittoja ja niin siinä vaan meni sitten. Mutta eli tämä on niinku hyvä, kun kuuntelette siellä Facebookin välityksellä, niin tämä on hyvä myös elämässä, jos opiskelet koulussakin, tai whatever, oot töissä tai koulussa, niin on joskus hyvä niinku tehdä jotakin semmoista, mikä sut vie täysin pois siitä sun koulunkäynnistä tai työmaailmasta. Ja jos se on joku urheilu, niin mikä sen parempi? Hienoa, Mika. Sami Aaltonen on heittänyt meille mielenkiintoisen kysymyksen, mutta me otamme sen vasta tauon jälkeen. Nyt otetaan pieni, muutaman minuutin, 5 minuutin mittainen tauko ja sitten palaamme asiaan. Lähettäkää edelleen meille haastavia, hienoja kysymyksiä. Me palaamme Mikan kanssa asiaan noin 5 minuutin kuluttua. Tervetuloa jälleen mukaan. Me jatkamme Mika Häkkinen live-lähetystä täältä Prahasta. Mukavaa, että olette siellä mukana. Terve. Äskeinen episodi oli niin, että me puhuimme Sami Aaltosen lähettämästä kysymyksestä. Niin, me olemme saaneet myöskin lähetyksen aikana paljon kysymyksiä aivan pian. Menemme vielä näihin tuoreimpiin, mutta vielä mahtuu mukaan ja kerrataanpa sekin, että kaikkien kysymyksiä lähettäneiden kesken arvotaan hieno, komea Monzan matka. Ja taitaa siellä olla muitakin mukavia palkintoja tulossa, mutta tuo Monzan matka on ainakin semmoinen, jota varten kannattaa hyvä kysymys heittää linjoille tänne Facebook-televisioon. Mutta nyt Sami Aaltosen kysymykseen. Mika, millaista oli testata 90-luvun alussa McLarenin tulevaa superautoa Formula 1? Olit kuulemma Nardossa yhdessä Jonathan Palmerin kanssa. Olisi kiva kuulla niistä hetkistä muutama lause, kysyy Sami Aaltonen. Joo, hyvä kysymys tosiaankin. Elikkä olinko mä nyt sitten, kun mä sain pyynnön, että Mika, menet Nardoon testaamaan vähän McLarenin henkilöautoa ja superautoa, niin mä en ollut oikein hirveän innostunut siitä. Aha. Eli siinä vaiheessa mä testasin Formula 1. Mä paneuduin siihen tosi paljon, siihen ykkösen testaamiseen ja siihen aikaan meillä oli aktiivijousitus autossa, eli se vaati paljon keskittymistä ja työtä. Pitääkö mennä sitten jotain henkilöautoa testaamaan, tiedätkö? No, mutta ei se nyt ollutkaan sitten ihan mikä vaan henkilöauto. Ja tosiaankin mä lensin sitten Sisiliaan ihan Italian, ihan sinne alas asti. Ja siellä on Nardon testirata, joka on monen kilometrin ovaalirata. Ja jos mä nyt sanon, niin olisiko se ovaali joku 10 kilometriä pitkä. Oho, siellä on semmoinen monumentti. Käsittämätön pitkä ovaali. Ja mulla oli 2 testijuttua, mitä mun piti testaa. Oli huippunopeus sillä autolla. Ja sitten toinen juttu oli semmoinen slalom-testi. Ja tosiaan muistan, kun ne eilisen päivän, koska ne oli upeita päiviä tosiaankin. Ja slalom-testit oli tosi hauskoja. Eli se McLarenin superauto, sehän on ihan, se on niin makea. Eli tänä päivänäkin,
vaikka se on valmistettu vuonna 92, 93, 94, niin se on tänä päivänäkin vielä semmoinen ajaton auto. Sen design on tosi hieno. Siinä on varmaan 600-700 hevosvoimaa, hiilikuitun runko, joka siihen aikaan oli jo niin kuin jotakin. Ja sehän ei ole mikään avoauto, se on koppiauto. Se on koppiauto, mutta todella kaunis auto ja V12 moottori ja tein slalom-testiä ja vähän valittelin, että ei oikein toimi toi auton takapää siinä ja sitten vähän ajan tutkimisen jälkeen ne löysi syyn, mistä se johtui ja ne muutettiin ja nyt lähti toimimaan ja se asia saatiin pois listalta ja sitten oli se tosiaankin se huippunopeustesti. No. Kerropa, minkälaisiin lukemiin pääsit. Joo, se oli tosiaankin mielenkiintoista. Eli se oli kolmipaikkainen auto, eli kuljettaja istuu keskellä ja matkustajat tässä vierellä. Ja mulla oli sitten tässä matkustaja vierellä, jonka tehtävä oli ainoastaan säätää moottorin sytytystä ja polttoaineen suihkutusta, koska mennään niin korkealla nopeuksilla, että sen moottorin lämpötila nousee tosi korkeaksi. No ei siinä mitään sitten ja mä lähden siitä sitten sinne 10 kilometrin ovaalille menen siitä, niin ei muuta kuin 1, 2, hana, niin perhanasti kato ja iso vaihe silmä ja kaasu pohjassa ja V12 huutaa ja mittari kato alkaa mennä 300 ja 350, niin sitten siinä 350 kato niin tuilasi pyyhiä lähtee kato lepattaa tuohon keskelle, kun ei siinä ole kuin yksi. Kato, se lepattaa täysillä siinä, mä katselen vaan nuorena jätkänä 350, mä katson sitä kaverin väliin, se on ihan kauhuissaan siinä. Tekee, kato tuolla, mikä tää on tää keyboardilla tekee jotakin säätöjä siinä samalla. Ja nopeus nousee, kato 380, sit konepelti lähtee läpättää. Ja se oli aika huima tilanne. Ne rakenteet lähtee murenemaan. Joo, kato se on niin kova nopeus. Ja puhutaan vuodesta 1993, eli siihen aikaan vielä niin tää aerodynamiikka ja tää kaikki, niin se nyt on ihan viimeisen päälle vielä. Ja sitten mä sanoin, että okei, nyt meni moottori rajoittimelle. Eli moottori ei pystynyt menemään kovempaa, kun se rupesi osua rajoittimelle. Ja mä lähdin nostaa kaasua, niin se auto lähtikin heiluun, kato tälleen sivuttaa. Ja katsoin sitä kaveria, niin se oli jo kalpea naama siinä vieressä. Ja onneksi mä sain sitten sen tasottumaan sen heilumisen ja nopeus pysähtyi. Ja mä katsoin sitä kundia. Aikamoisia joo, kokemuksia. mä sanoin sille kundille, että kyllä tää menee vieläkin kovempaa, että säädä nyt sitä sytytystä ja nosta vähän rajoitusta vähän, niin päästään katsomaan 400. Mä menin sitten sinne varikolle, että näin tehdään, että nyt mennään vielä kuulkaa kovempaa. Ja lähdin sitten uudestaan baanalle ja taas niin iso vaihe silmässä ja hanapuojansa 300, 350 ja sitten yhtäkkiä se sammui. Ne unohti laittaa siihen bensaa. Se sammui aikamoisia kokemuksia. Se sammui sinne paadalle ja sitten mä jälkeenpäin sit mietiskelin, kun ikää tullut, että ehkä se nyt oli sit joku tarkoitus, että ei sitä 400 rikottu sitten. Se on varmaan niin kuin yksi kovimpia nopeuksia, mitä sä oot ajanut koskaan. On. Ykkösellä ehkä 370 Monsassa joskus aikoinaan. Oli huiput, mutta ei nyt puhutaan henkilöauton renkaista. Huimia niin juttuja. Kyllä siinä niinku Mika, kysymyksiä on tullut vaikka kuinka paljon. Hanna Pärkkä tässä lähetyksen aikana muun muassa. Kuinka paljon oli tiimin sisäistä kilpailua ja tallimääräyksiä? Joo. Yleensäkin nämä tallimääräykset menee aika pitkälle siihen, että kyllä siellä niin painostetaan sitä, että älkää nyt kundit kolaroiko. Et se ei ollut oikeastaan mikään määräys, mutta se oli vaan semmoinen viesti molemmille kuskille, että jos molemmat on niin eturivissä, niin älkää nyt törmätkö. Mutta se tuli sillä äänen painolla, että perkele sitten kolaroisi siellä. Että se oli niin tavallaan tallimääräys. Se ei ollut toivomus, se oli vaatimus. Se oli vaatimus aivan. Ja sisäinen semmoinen kilpailu. Ei siellä oikeastaan. Niin oliko sun uralla niin oikein tämmöisiä, niin kuin, että varikkomuurilta olisi tullut selkeitä vaatimuksia puoleen tai toiseen? Ei oikeastaan.
ei loppupeleissä. En ainakaan myönnä tässä mitään, mutta Mutta että on tiimin sisäinen kilpailu. joo, kyllä se siellä oli kyllä. Eli katsot, eikä siinä puhuttiin aika paljon egostakin myöskin. Eli oli kuljettajat tunsi, että ne on hyviä. Ne tietää, mitä ne tekee. Ja sitten jos se toinen kuljettaja ei pidä sinua minään, ei arvosta sua yhtään, ei kunnioita sua yhtään, että siirrypäs nyt sivuun, kuulkaa mä kävelen tästä näin. Niin kyllä sitä niin vähän rupeaa pänniä, että älä nyt yritä heittää. Eikö tänä päivänä vähän ole tuollaisia muutamissa tiimeissä? On. Eli tämä on vähän tämmöinen ego-kysymys ja se voi olla tänä päivänäkin vielä paljon voimakkaampaa tämä, koska kuljettajat tänä päivänä on paljon sosiaalisessa mediassa. Ne kertoo faneille niiden elämästä ja lähettelee kuvia, fanit tekstaa tätä ja kertoo niiden ajatuksia. Että muun muassa Facebookissa. Esimerkiksi, että tykkääkö, eikö tykkää. Niin se vaikuttaa heidän egoonsa tosi paljon. Ja ne voisin kuvitella, että tämä niin kuin heidän tälle egolle on tosi tärkeää. Että mitä enemmän te kehutte niitä, niin sitä korkeammaksi se ego nousee tietysti. Eli kaikilla asioilla on merkitys ja loppupeleissä mun sisäinen tallikamppailu, mä tunsin itseni vain sillä tavalla, että mulla on kova itseluottamus sisällä. Mä tiedän, mitä mä teen. Mä työskentelin määrättyjen ihmisten kanssa erittäin intensiivisesti, rakensin sitä suhdetta, keskityttiin meidän olennaisiin asioihin ja sillä me mentiin eteenpäin. Ja mitä se tallikaveri tekee, niin se on hänen juttunsa. Mutta en mä siihen verhoa pistänyt väliin, vaan totta kai mä noukin sieltä ne hyvät asiat. Ja tämä tämmöinen sisäinen kilpailu, niin se voi kestää 4 vuotta, 3-4 vuotta, sitten se hellittää, koska silloin se toinen tallikaveri tulee enemmän tai myöhemmin huomaamaan, että kyllä toi toinen kundi on nopea. Mielenkiintoista. Mun on pakko tarttua tässä tilanteessa Portugaliin, jossa ensimmäisen kerran tulit radalle ja Sennan tiimikaveriksi, niin miten valmistauduit kohtaamaan hänet radalla? Minkälaista mentaliteettia ja minkälaista psyykkausta ja oliko sulla jotkut lääkkeet siihen erityisesti? Aikamoinen kuningas oli siinä niin kuin tiimikaverina ja heti piti lyödä ja siinähän sä onnistuit. Se oikeastaan onnistui yhdellä tavalla, että mä pidin matala profiilia. Et mä tiesin, että mä olin testannut niin paljon sitä kilpa-autoa eri radoilla. Tuhansia kilometrejä ja mä tiesin ihan tarkalleen, miten se käyttäytyy ja mistä me löydetään se paras performance siitä autosta ulos. Niin mä pidin vaan niin suu kiinni, matala profiili, että ei tästä nyt ruveta mitään, että nyt pääsee ajaa kilpaa, että joi vitsi, ollaan vaan nyt ihan jalat maassa ja hiljaa, että antaa nyt tulla tuloksien puhua. Hyvä asenne. Joo, ja sitten se onnistui. Ja mä muistan, kun Keke sanoi mulle silloinen manageri, niin meillä oli lehdistötilaisuus, olisiko ollut torstaina tai keskiviikkona ennen Grand Prixta Kaskaasissa yhdessä hotellissa. Oli Ayrtonin kanssa lehdistötilaisuus. Ja lehdistö kysyi kysymyksiä, Ayrtoni vastasi ja multa kysyttiin kysymyksiä. Mä vastasin muutamalla sanalla ja Keke sanoi mulle sen jälkeen, kun Mika, että ei jumakauts, että nyt tässä on hyvä mahdollisuus sulle kertoa, kuka sä oot. Ja niin kuin, come on man, puhu! Että puhu! Niin mä en tietysti Kekelle sitä sanonut sitä mun valmistautumista, että mä annan vaan mennä nyt ihan tälleen rauhasta asia. Ja se oli sitä justiinsa, että low profile. Ja
koska jos siinä olisi vähänkin yrittänyt heittää löylyä kiukaalle, niin siitähän tulee iso höyry silloin. Aivan. Että ollaan nyt Aivan. ihan, pidetään sitä kuppaa vaan kädessä, mutta älä heitä sitä kiukalle vielä. Eli tämmöisiä kaikenlaisia juttuja, mutta jokaisella on oikea hetkensä, oikea aikansa ja näin mä sen rakensin, sen Portugalin Grand Prix. Ja siitä on monta tarinaa myöskin sen jälkeen, että se oli Sennalle tosi kova paikka, että tulee nuori suomalainen. Joo, ja kyllä. eka aikaa jo. Niin sen näki, mä olin itse läsnä ja näin kyllä selvästi niin kuin Sennan kehon kieli se oli todella niin kuin yllättynyt ja vähän vihainen ja se kaikella tavalla heijastui isona pettymyksenä. Joo, ja Ayrtonin niin se oli luonnollista, että se oli vihanenkin, koska sillä oli looginen ajatus siinä se, että hei, come on, että yrittääkö nyt talli jotakin tässä. Että he tietää, että hän lähtee tästä näin seuraavana vuonna Williamsille. Että antaako se nyt tuolle nuorelle kundille vähän parempaa bensiiniä se auto, että se kulkee kovempaa. Eli sulla tulee näitä kysymyksiä päähän. Ja se on niin kuin kuljettajan yksi oikeastaan pahimpia tämmöisiä, mitä voi tapahtua. Että onko tuolla nyt paremmat renkaat tai paremmat moottorit tai että pitäisi vaan niinku forget it. Rauha. No mutta hei, lisää kysymyksiä. Janne Kivelä. Kiitoksia Jannelle. Mikä oli raskain rata ajaa G-voimien puolesta? Niitä on varmaan aika montakin ehkä semmoista. On. Mikä oli raskain? Janne haluaisi tietää. Joo. Monaco on Joo, yksi, kyllä mutta mulla on pakko kuulla mennä tuohon äskeiseen rataan, eli Estorilli, Portugalin rataan. Se oli ihan älytön. Se oli niin monta mutkaa, jotka kääntyi ainoastaan niin kuin oikealle. Ja ne mutkat ei ollut, ne oli pitkiä mutkia, missä se vauhti kiihtyi. Ja probleemana oli se, että kun sä istuit autossa, niin kun sä vedit näitä pitkiä mutkia lävitse, niin kun sä menit siihen mutkaan sisään, niin ei sulla ollut kaasupohjassa. Eli sä vaan lisäsit se kaasua koko ajan, kun on se oikea hetki, että sä voit pistää sen pohjaan. Ja probleemana on siinä, kun sä et pysty laittamaan sitä jalkaa pohjaan sitä kaasua, niin sun kroppa ei pysty niinku tarpeeksi, sun jalka ei pysty tukemaan sun kroppaa. Että sä oot koko ajan niinku joudut jännittämään kaikkia lihaksia, että sä pysyt niinku oikeassa asennossa, koska ratti ei saa heilua yhtään milliä mihinkään. Se pitää koko ajan pitää paikallaan, että sä saat sen oikean ajolinjan. Että jos se on kova siellä se jalka pohjassa, niin se on helppo niittää rattikin sen määrätty asento. Mutta jos se jalka on vähän löysänä, niin se ei olekaan niin helppoa. Lähtee kirjoittamaan. Niin, just näin. Eli Estoril oli siinä mielessä vaikea, että ne G-voimat, mitä siitä syntyi, ja ne mutkat oli niin pitkiä, niin se oli ihan käsittämättömän raskas. Okei, se oli Estoril. No. Sitten Antti Karjalainen heittää varsin villin mukavan kysymyksen. Teitkö paljon kepposia tiimiläisille ja jos kepposet onnistu, niin millä lailla ne onnistu? Minkälaisia ne oli? Joo, ne kepposet oli just semmoisia, että niiden kanssa kannatti olla varovainen. Aha. Koska se tulee niinku 10-kertaisena takaisin, sitten se kepponen takaisin. Elikkä mutta mulle tehtiin yksi kepponen. Ja se iski takaisin, mutta kerro ja mikä. aika montakin, mutta yksi juttu oli semmoinen, että siihen aikaan kun me mentiin testaamaan jonnekin radalle, niin mä tulin radalle sinne aamulla sitten ja menin siihen kuljetusautoon, siihen rekkaan ja riisuin vaatteet pois ja heitin siihen yhdelle tasolle mun vaatteet, kaikki kengät ja niin edespäin. Laitoin ajahallarit päälle ja lähdin sitten kävelemään kohti, missä kilpa-auto on ja periaatteessa hyppäsin kilpa-autoon ja lähdin testaamaan. Ja päivä päättyi, mä tuun takaisin rekkaan ja otan hallarit pois ja heitän hallarit sinne ja laitan vaatteet päälle, lähden pois. Näin karrikoiden.
niin se henkilö, ketä pitää sitä kuljetusautosta huolta, se aina sanoo, Mika, hei, että laita ne vaatteet nätisti, että älä jätä niitä lojumaan siihen niin. Enkä mä ikinä oppinut sitä. Aina mä heitin vaatteet siihen. Sitä rupesi ottaa tosiaan päähän sitten. Ja mulla oli semmoinen laukku aina, kun mä matkustin, semmoinen musta laukku, missä mulla oli sitten vaatteita ja tommosia. Niin. Se aika, kun mä kerran olin testaamassa siellä radalla, niin siellä oli kauheasti lyijylevyä, katso, niin se pisti sen ohkaisen lyijylevyä sen laukun pohjaan. Ja yksi kerta, kun mä olin käynyt testaamassa, otin sen laukun, kylläpä sitä nyt painaakin, katoja. Sitten se katsoi loppuvuodesta, katsoi 6 kuukautta sen jälkeen, sanoi, että Mika hei, että katsopa sun laukun pohjaa, mitä sä oot kantanut nyt tässä yli puoli vuotta. Lyijyä täynnä siellä, mä sanoin, että voi jumalauta, että opitko nyt laittamaan ne vaatteet nätisti sitten. Kyllä oli sitten järjestyksessä. Oi, hienoja kokemuksia ja mukavia tarinoita. Tulee mieleen, että jossakin vaiheessa sulla varmaan niin jopa konkreettistakin, että Ayrton Sennallehan tehtiin kepposia ja mikäli oikein muistan, niin Gerhard Berger oli oikein niin varsinainen veijari siinä asiassa. Joskus käsijarrukäännökset meni niin, että auto kaatui katolle ja siis me tultiin radalle pikku Fiateilla ja muilla. Oli. Yksi aika semmoinen aika härski temppu, mitä tapahtui Gerhard Bergerin ja Ayrtonin välillä. Ne istui helikopterissa ja oliko ne menossa jonnekin radalle? Tämä on huima, mä oon kuullut sitä. Joo, ihan älyttöjä. Mä en tiedä, oliko sitten Ayrtonin salkussa just jotakin uusia sopimuksia, tommosia. Niin. Ne oli just päässyt johonkin ilmaan sitten, niin Gerhard otti sen salkun siitä ja heitti sen siitä helikopterista ulos. Jonnekin jorpakkoon se lensi sitten. Ja ihan käsittämätöntä. Mutta mä jos mä nyt muistan, tähän liittyy sitten semmoinenkin tarina, että niillä oli 2 samanlaista salkkua. No mä oon ettei se ollut sitten se itse, mutta se oli hyvä tommonen harmi. Ja Ayrton ilme oli kuulemma paljon puhuva siinä tilanteessa. Kyllä, ja se huumorintaju ei ollut hirveän silleen ok, että ne vitsit ei aina välttämättä mennyt ihan läpi sille. Ja Ayrton ei ollut oikeastaan semmoinen niin kuin kovin huumorintajuinen, että oli vähän semmoinen tosikkomainen enemmän. Joo, ja se johtuu aika paljon siitä, että se oli tavallaan työpaikalla. Niin. Kun se oli kilpailumatkalla, se oli tekemässä siellä töitä ja se vitsin heittäminen ei niinku sopinut kuvioon. Se ei ollut hänen vahvin puolensa. Ei ollut vahvin. Että ehkä sieltä, kun se lähti pois sitten Brasiliaa tai jonnekin, niin so what? Sit voi ottaa tarellaan. Jopi Koskinen kysyy, kuka oli lempitallikaveri? Aika moni kuski oli totta kai, oli hienoja persoonia ja Nigel Mansell oli tietysti se oli aika paljon vanhempi mua mutta se oli vähän niin kuin vanhanaikainen. Se ei menty niin kuin samalle aaltopituudelle. Martin Brundle, se oli tosi hyvä tallikaveri, mutta muistan Martin, se puhui aika paljon menneisyydestä aika paljon. Aha. Vertasi sitten se Ayrtonin Sennaa, koska sai jo sen kanssa Formula 3 kilpaa. Niin, aivan oikein. Jopa. Ja se puhui aina paljon menneisyydestä. Mä ajattelin, että lopeta nyt, että katsotaan nyt tätä päivää. Ja David nyt oli sitten, David Coulthard, niin se oli tosi vaikea alussa, mutta nythän me ollaan tosi hyviä frendejä ja ei siinä mitään. Mutta vastaan tuohon kysymykseen, niin kyllä mä melkein menisin Johnny Herbertin puolelle. Se oli tosi rento ja rakensi sen hyvin se tiimin hengen siellä ja oli todella nopea kuljettaja. Siis todella nopea kuljettaja, että siinä mielessä. Ja mä sanoisin, että kaikista näistä kuljettajista, mitä mulla on ollut, totta kai mulla oli Alain Prostikin, Nigel Mansell ja puolenkymmentä hyvää. Niin kyllä mä sanoisin, että Johnny Herbert se oli kuule 3 kärjessä siellä. Mutta sillä ei vaan kaikki sit naksahtanut kohdalleen. No mutta se on elämää. Se on lifea. Aleksi Savela heittää pöytään kysymyksen, mitä ajatuksia, tämä on aika mielenkiintoinen, mitä ajatuksia tulee päähän kisan aikana vai miettiikö muuta kuin ajamista?
Mitenhän siellä kotona jaksetaan? Ja... Joo, ei se ole näin. Ei välttämättä, joo, mutta kerro, mitä ajatuksia, tuleeko mitään muuta kuin itse kisaan liittyviä? Eli kun te olette seurannut Grand Prix-kuljettajaa, kun se ajaa itse kisamatkaa, niin jokainen kierros, mitä ne ajaa, niin ne on kymmenyksien sisällä. Joo. Vaikka 10 tai 2 heittää se aika noin 5 kilometrin aikana. Eli noin 20. Ja siellä tulee monta vaihteen vaihtoa siinä matkan aikana, jarrutusta, ajolinjaa haetaan ja kaikenlaista tapahtumaa. Niin se marginaali on todella pieni. 20 on niin lyhyt aika, että se on jotenkin ihan älytöntä. Elikkä jos sulla lähtee pyörimään jotakin muita ajatuksia, niin silloin se aika lähtee heittämään 0,5 sekunnista sekuntia. Ja silloin tietää, että se kuljettaja ei keskity. Eli mitä sä mietit? Sä koko ajan mietit, että missä sä teit virheen, miten sä voit tehdä asiat paremmin. Koska jos sä yhdessä mutkassa menetät sen ajan, et sä toisen mutkassa takaisin. Koska sä ajat sen toisen mutkan jo maksimilla. Niin sun pitää koko ajan kehittää, että jokaista mutkaa pikkasen paremmin. Jarrutat ihan pikkasen myöhemmin, pistät kaasun vähän aikaisemmin päälle. Eli se on jatkuvaa tämmöistä be better. Ja sitten se, että mikä toista asiaa niin miettii, siellä on paljon sitä, että paljon sä kulutat energiaa. Että se on niin maratoni, ethän sä maratoni lähde juokset täysillä heti. Että sun pitää koko ajan tietää, että missä sun kroppa menee, että sä rupeat ettei sun lähde energia putoamaan, että sä rupeat tekemään ajovirheitä. Vaan koko ajan mietit sitä ja pahin vihollinen, mitä siinä oli niin fysiikan kanssa, oli kuumuus. Nestehukka, mikä tuli, niin se oli niin kaikista pahin. Malesia tai monet muutkin. Aivan älytöntä. Että mullehan tehtiin aikoinaan, niin kuin kisa tuli, niin kuin, siihen aikaan kesti varikostopit kauemmin, koska oli totta kai renkaat vaihdetaan, pistettiin vähän benchiiniä lisää. Niin mä sanoin sille mun yhdelle Joe Ramirezille, yhdelle McLarenin henkilökunnalle, joka oli siinä osana siinä renkaanvaihdon prosessissa, koska se oli se kundi, joka aina putsasi mun visiirin. Mä sanoin, että aina kun mä pysähdyn siihen, kun siinä on muutama sekunti ekstra, niin kaada jääkuutiota mun haalarin sisään. Ahaa. No, silloin aina katsoisi laittaa jääkuutiota haalarit sisään, niin katso siihen, sit olit sillä rajoittimella, ennen kuin sä menet varikolta ulos, niin ajatteko ne jääkuutiot lähti valumaan alemmas kuule, niin kyllä kuule piristi kyllä hyvin nopeasti kuule. Mutta tuohon vielä noihin ajatuksiin kisan aikana, niin mä muistan joskus sä sanoit, sulla oli joku ylivoimainen johto jossakin ja kiersit viimeistä kierrosta, niin sä hyräilit jotain maammelaulua siellä. Joo, on se tapahtunut sekin. Oliko se peräti Suzukassa 98? 98, kyllä se oli jo tosikin viimeinen Grand Prix ja maailmanmestaruus Grand Prix-kilpailu, viimeinen kierros ja näin tapahtui. Ja kyllä mä hyräilin ehkä J. Karjalaistakin tuli siihen välillä. Hyvä. Mutta fakta on se, että se kaikki se ekstriimi, mitä on kaikkien vuosien aikana Formula 1-uran aikana tapahtunut, niin se yksi kierros niin tuntui jo ihan mitättömältä. Joo. Mä tiesin, että ei voi mitään enää mennä pieleen. Et nyt vaan lauleskelet ja viettää auto maaliin, vaikka kannat se sinne, jos on siitä kysymys. Silti varmaan pelonsekaisena kuuntelit aina sinne taaksepäin, että onko äänet ok. Totta kai, tietysti. Että koskaan ei tiedä ennen kuin se on ohitse. Mutta kyllä siinä mielessä, niin kun, että tuli sekin, että ei tässä voi enää mennä. Vielä koko uran aikana on tapahtunut niin älyttömiä juttuja, että ei tästä mitään enää voi tapahtua. Hyvä. Jani Kanervo kysyy, mikä on ollut hienoin McLaren Formula 1-auto? Liikutaanko me siellä mestaruusvuosissa? Jos puhutaan McLarenin kaikkien vuosien autoista, historiasta ja tästä päivästä, niin kyllä mä melkein menen vuoteen 1988. Silloin Alain Prost ja Ayrton ja tallikaverit. Se auto on niin hieno. Mä aina ihailen sitä, kun mä käyn tallilla McLarenilla ja katselin sitä autoa, niin kyllä se oli niin kuin jotakin, koska säännöt oli erilaisia silloin. Ja kaikki nämä designerit, ne oli
niin oli paljon vapaampaa se auton suunnittelu. Ja luovuudessa. Luovuudessa ja kaikki, niin se oli niin makea, että se, niin kuin, se vaan niin kuin on hienon näköinen, ettei siinä muuta voi sanoa. Teijo Tapani Himanen heittää myös kysymyksen tuolta. Mikä on sinun mielestä paras rata, kun ajoit Formula 1? Äsken puhuttiin näistä G-voimaradoista, mutta mikä on sitten semmoinen niin kuin kaikkein hienoin rata, missä olet kilpailut? No hienoja ratoja on tietysti paljon, mutta sanoisin, mä katson sen, mistä saa niin kuin kaikesta parhaimmat kiksit, eli kaikki parhaimmat fiilikset, niin kyllä se mennään niin kuin tämmöiseen Grand Prix-rataan kuin Spa, Belgiassa tai Monaco. Ja minkä takia Monaco mun mielestä, koska kun Monacossa on, jos sulla on hyvä kilpa-auto, niin se on mieletön fiilis, kun sä tuut jarrutukseen ja sä tiedät, että auto pysähtyy nätisti ja ei lähde heittelehtiin mihinkään. Sä tiedät, kun sä lähdet kääntää sisään, niin se just menee sinne millille, mihin sä haluat. Ja kun sä voit mennä kaiteita ja läheltä, ja sä tiedät, kun sä pistät hanaa, niin takapää saa hyvän pidon. Ja silloin, kun se lähtee kiihtyyn Monacossa se Formula 1, niin se kiihtyvyys on ihan älytöntä. Koska siellä on se renkaiden pehmeys on tietysti aika pehmeä. Ja sinne tulee paljon kummia rataa sillä radalla, niin kyllä se on niin kuin, sieltä tuntee niin kuin taas se G-voimat ja se fiiliksen. Ja sitten kun jengi on ihan siinä ympärillä katsomoissa, niin kyllä näkee ja aistii. sieltä tulee semmoinen fiilis. Ja Spa on sitten taas siinä mielessä, koska sieltä tuntee sen Formula 1 nopeuden. Siellä mennään niin kovaa niissä mutkissa, että se on superhieno fiilis. Ja renkaat kestää siellä aina, mun aikana kesti tosi hyvin renkaat siellä, eli se teki siitä ajamisesta kanssa nautinnon. Lauri Rantanen mukavasti heittää meidät aika-ajoon. Mikä aika-ajokierros on jäänyt mieleen kaikkein parhaimpana? Paalujakin aika paljon sun uralla. Joo, mikäköhän se voisi olla. Kyllä siellä on, ja aika monilla radoilla. Joo. Siellä on kyllä, nyt mennään kyllä siihen, sit kun mä päihitin Artonin, niin se oli kyllä. Eli ollaan siellä Estorilissa. Joo, ollaan siellä Estorilissa taas. Eli se oli todella hyvä kierros. Se ei ollut ihan täydellinen, mutta se oli hyvä kierros. Barcelonassa tuli upeita kierroksia, mutta kyllä paras kierros oli Monacossa. Aika jossa 98. Ai, hieno. Silloin se tunti, kun meni ekaan mutkaan jarrutukseen, kun tuli paalupaikka, kun ekaan mutkaan tulit jarrutukseen ja nostit jarrun, käänsit sisään, painat hanaa. Silloin sä huomasit, että nyt mennään kovaa. Nyt mennään kovaa, kato. Ja sitten kun sulla on mittarissa semmoinen aika, mikä näyttää plussaa tai miinusta, että aina kun se lähtee meteen miinusta, niin silloin se aika menee parempaan suuntaan, mitä sun paras aika silloin sen aikajon aikana on tapahtunut. Ai siellä mittarissa oli tämmöinen, niin että sä pystyt lukemaan tavallaan tätä. Ahaa, että kun sä tulet sitä ekasta mutkasta läpi, se voi olla -10. Eli se vedi 10 kovempaa se ekas mutkas. Joo, hienoa. Silloin sä tiesit, että nyt mennään kuule. Et jos se olisi ollut 10 plus, heti huonompaa. No se voi saako, ei tästä tule mitään. Tai et sä nyt luovuta, mutta sä tiedät, että mistä se 10 saatte takaisin sitten. Joo. No mutta kiva kuulla tämäkin. Näin. Me olemme käsitelleet tosi paljon mukavia, mielenkiintoisia, haasteellisia asioita. Nyt jälleen pieni paussi ja me jatkamme noin 5 minuutin kuluttua. Se on taas moi. Tervetuloa jälleen mukaan Mika Häkkinen live-lähetykseen. Tämä on aika ainutlaatuista, että sulla on ihan oma TV-kanava. Tässä me nyt ollaan, sun omalla TV-kanavalla. Mutta mennään eteenpäin. Me olemme saaneet paljon kysymyksiä lähetyksen aikana ja tietysti vähän aiemminkin, ja olemme niitä purkaneet jo tässä mukavasti illan aikana, ja jatketaan. Jussi Saxholm kysyy, kuinka lähellä oli paluusi Formula 1:n sapattivapaalta ihan oikeasti? Ja oliko semmoinen, niin kuin, että kerran vielä pojat? Oliko semmoinen ajatus lähellä?
Joo. Kyllä se oli, mutta siis jos nyt puhutaan siitä vuodesta, kun mä päätin ottaa se sapattivuoden, eli 2001 mä lopetin, eli se sapattivuosi piti olla sitten seuraava vuosi. Joo. Mutta sittenhän mä päätin muutamia vuosia sen jälkeen, että nyt tuntuu siltä, että mä oon valmis taas henkisesti ja fyysisesti taistelemaan Formula 1. Ja treenasin ja huimia määriä. Mä lensin Englantiin McLarenin simulaattoriin. Vietin siellä päiviä simulaattorissa ja tämä oli varmaan 2004, 2005. Ja totaalista antautumista sille paluulle Formula 1. Ja totta kai kun oli 2-kertainen maailmanmestari, niin olin aika selvillä siitä, että millä tavalla mä saan mun kunnon semmoiseen kondikseen, että nyt mennään kovempaa koskaan ennen. Ja mulla oli tietysti neuvotteluja Williamsin kanssa, joka sitten kariutui aika paljon siitä syystä, koska se oli vähän semmoista, että tämmöistä se neuvottelu. Ja mä en digannut siitä. Ahaa. Joo, mä en digannut siitä, koska ei se me suomalaiset ollaan kuitenkin aika mustavalkoisia, että silloin kun tehdään jotain, silloin tehdään. Eikä sitä sit jossitella tai ihmetellä, vaikka nämä asiat on monimutkaisia tietysti, kun puhutaan tämmöistä asiasta. Mutta eihän ne voi saada parempaa kuljettajaa 2-kertaista maailmanmestaria. Se on ihan selvää, mutta epäilikö ne siellä jotain? Vai miksi sitä jauhettiin edestakaisin? Siellä oli sitten taas muita koukeroita, jotka eikä ollut kysymys siitä, että olisi ollut joku rahallinen älytön numero, joka ei olisi ollut mahdollista toteuttaa. Vaan siellä oli muita koukeroita, mikä vaikutti siihen päätökseen. Ja kuitenkin sitten tapahtui niin, että McLareni, kun Ron Dennis mulle kerran sanonut silloin, kun se sapattivuosi alkoi, että Mika, milloin vaan täällä ovi auki sattuu ajamaan. Ja näin tapahtui, että treenit alkoi, valmistautuneen simulaattorit ja sitten testit Barcelonassa. Ja täysvalmius oli jokaiselta osa-alueelta, että nyt mennään takaisin ja kilpaa. Mä en ikinä unohda sitä testiä siellä Barcelonassa, koska rata oli tietysti, vaan pystyi aivan vaikka silmät kiinni, se oli niin tuttu. Ja paljon mekaanikkoja, joka tuntee ja all right. Ja edellisessä päivänä minä sinne katsoa, kun se oli Lewis testaamassa ja katsoa, mitä ne duunailee ja miten asiat on muuttunut. Ja sitten tapahtui päivän päätteeksillä Lewisella hajos yksi tietokonejärjestelmä, joka kontrolloi moottorin MCU, joka muistaakseni kontrolloi vaihdelaatikon ja moottorin tätä kaasuttimen flip. Joo. Eli kun vaihtaa vaihdetta, tai kun vaihdetaan alaspäin, niin automaattisesti tietokone kertoo moottorille, nyt sun on otettava kaasua, ettei takapyörät mene lukkoon, kun tulee pienempi vaihe. Eli kontrolloi kytkintää ja kaasutinta. Ja sitten kun tämä meni tämä kontrolli rikki, niin mä joudun käyttämään vanhaa kontrollia, joka ei uudessa moottorissa toiminut. Se ei ollut synkronisoinut sitä pakettia kondiksi. Eli aina kun mä tulin jarrutukseen, niin aina meni takapyörät vähän lukkoon. No ettei se sillä pysty Mä sanoin, että okei, come on guys, pistäkää paketti kasaan, vaan seuraava päivä tulee, että aloitetaan testit niin kuin on sovittukin. Ei siitä tullut mitään. Ei sillä voinut ajaa sitä perfect suoritusta, koska takapyörät aina meni lukkoon jarrutuksessa. No voi harmi. No ei ole harmi. Siinä mielessä ei ole harmi, koska kun mä tein sen testin, mä ajoin aamusta iltaan koko päivän.
monta kierrosta monien vuosien jälkeen. Kaikki meni nappiin, analysoinnit, keskustelut. Ja mä olin tietoinen tästä probleemasta, mikä oli. Eli sille ei mahtanut mitään. Sitä ei voinut poistaa, koska meillä ei ollut uutta osaa. Kun mä se päivän saa pakettiin, niin mä olin niin kuin Mä olin helpottunut. Että tätä on Formula 1. Se on ongelmien ratkaisemista jatkuvasti. Se on pelkkää kärsimystä. Että haluatko mennä siihen samaan juttuun, mitä vielä takaisin. Kun mä kerran sieltä tulin pois, niin siihen oli syy. Niin jos mä nyt vuosien jälkeen hyppään takaisin, ne samat probleemat on siellä. Ei ne muutu miksikään. Eli onneksi se testi ei onnistunut. Tämä oli aika mielenkiintoinen kuvio. Joo, että kun mä menin Formula 1 vuonna 1991, niin mulla kesti 7 vuotta ennen kuin voitin ekan kilpailun. Ja taas olisi voinut tapahtua ihan sama juttu. Ei nyt 7 vuotta taas ruveta häviämään kuule. Jos kun on voittanut pari kertaa maailmanmestaruuden, niin se oli ihan hyvä nyt. Aloittaa nollasta tavallaan. Ei. Viittasit tähän, että aloitit vuonna 1991, mutta kaiken kaikkiaan siitä, kun sä aloitit karting-radoilla, sulla kesti 17 vuotta, muistankohan oikein, niin kuin ennen kuin sä pääsit Formula 1, eli aika pitkä tie nousta ja menit asteittain pienemmästä isompaan ja sitten voitit siellä, sait hyvän kiinnityksen, loppu on pelkkää hyvää tarinaa. Yes. Mennään tämän päivän nuoriin, niin tuntuu jotenkin siltä, että kun katsotaan nyt, mitä siellä on 20-vuotiaita, korvantaukset vielä vähän märkänä pojilla, eli hypätään suurin piirtein, halu hypätä jo kartingista tällaiseen ihan huippuun, ei nyt ihan, mutta että mennään niin kuin aika lailla nopeilla askelmin tuonne Formula 1. Mitä mieltä sä olet tästä suuntauksesta, mikä siellä on? Max Verstappen, puhuttiin paljon hänestä, että hän tulee ehdottomasti liian aikaisin, mutta tulokset on ollut sitten taas puoltamassa, että... Joo. Ei se Matti ole mikään probleema. Se on tämän päivän juttu. Se on mitä vaan alas menet eteenpäin, sinne nuorempia tulee. Ne on paljon valmiimpia, paljon kypsempiä asioissa, koska tämä maailma on sitä, että tietokoneet, kaikki kommunikointi on paljon helpompaa. Sä pystyt opiskelemaan jatkuvasti. Istut sä autossa, junassa, lentokoneessa, himassas. Sä pystyt jatkuvasti opiskelemaan, jos sulla on intohimoa, halua johonkin määrättyä asiaan. Sä pystyt jatkuvasti opiskelemaan. Ja sen takia niin kun nuoret, jotka ajaa karttinkin, on ne sitten 10-vuotiaita, niin ne 10-vuotiaat, niin kun ne ajaa tänä päivänä kilpaa, niin mä olin ehkä samalla tasolla, kun mä olin ehkä 14-15-vuotias, mikä skidit on tänään 10-vuotiaana. Koska niillä on niin paljon informaatiota jo tietokoneessa, mitä ne pystyy opiskelemaan. No tää nyt ei erikoinen vertaus ehkä, mutta... No, mutta sinne päin. Sinne päin. Mutta fakta on se, että mihin mä niin kuin keskittyisin tänä päivän niin kuin kartin kuljettajista, niin tyttö tai poika, kyllä ne osaa ajaa, jos ne osaa ajaa, ne osaa ajaa. Niitä voi hienosäätää ja opettaa määrättyjä juttuja. Mutta se, että mihin pitää niin kuin vanhempien panostaa, on paljon siihen fysiikkaan. Joo, oikein tyyppiseen valmentautumiseen ruokavalion kanssa, keskittymisen kanssa, fyysisen treenin kanssa, joka on niin kuin todella harkitusti, älykkäästi ohjelmoitu. Koska sitä nuori ei pysty vielä niin kuin käsittämään. Tarvitsee apua, ne neuvoa, pystyy aivoa kyllä kehittämään vaikka kuinka paljon tahansa. Mutta meitä on niin monenlaista, on lyhyttä, on pitkää, on laihaa, vähän tukevampaa ja niin edespäin. On kaikenlaista ihmislaatua, mutta vanhempi pitäisi keskittyä siihen, että ne pystyy antaa sen oikein fysiikkaprogrammin sille nuorelle. Ja se on se ensimmäinen, mikä niitä auttaa niin kun pääsemään siinä uralla eteenpäin. Koska aivot kehittyy, ne pystyy opiskelemaan vaikka kuinka paljon, jos on halua. Eli nuoret tulee ja on tullut Formula 1 ja se on tätä päivää. Näin se on. Niin kuin on nähty. Ja tulee olemaan.
Se oli hyvä aasinsilta oikeastaan juuri tähän päivään. Tuomas Venäläinen heittää kysymyksen, kumpi vie mestaruuden tällä kaudella? Tämä on vähän laajempikin tämä kysymys. Ei puhuta pelkästään niin kuin kahdesta vaihtoehdosta, mutta että Mika, mitä vastaat? Joo, laajempi. Joo, hyvä. Siellä on kärjessä vähän tunkua. Joo, siellä on kärjessä tunkua. Tästä on puhuttu, tämä on niinku semmoinen loputon juttu, että näitä on aina keskustellut, kuka tulee voittamaan lopussa. Kuka tulee viemään mestaruuden. Ja tällä hetkellä siellä on aika monta kuljettajaa, jolla on hyvä mahdollisuus tulla maailman mestariksi tänä vuonna. Joo. Pisteitä on vielä paljon tarjolla. Sanoisin 2-3 tallin autot on aika paljon tasavertaisia. Ja nyt kun katsoo Valtterin kehitystä ja niin sanottua sitä tasapainoisuutta, mitä se vie eteenpäin jatkuvasti, niin mä uskon siihen, että se tasapainoisuuden niin kuin lopputulos on kauden päätettyä erittäin positiivinen. Voisiko olla mahdollista, että Valtteri ihan oikeasti taistelee jopa tämän kauden mestaruudesta? No se on Valtterista kiinni. Että se, että jos lähdenkö mä tässä veikkailemaan mitään tai sanomaan jotakin erittäin voimakkaasti jotakin nimiä, niin musta se on väärin, en missään tapauksessa halua synnyttää Valtterin minkäännäköisiä paineita. Mm-hmm. Mutta positiivisia paineita saa antaa. Ja se, että mitä tällä hetkellä se tekee, on mun mielestä antaa hyvä osviittaa siitä, että loppukaudesta sillä on hyvät mahdollisuudet. Hyvä Mika, No. on ihan samaa mieltä. Onhan jälki ollut ihan kerta kaikkiaan upea. Suuremmoista. Joo. Jani Uljas kysyy, miten vertaisit sinun, Kimin ja Valtterin ajotyylejä? Erittäin hyvä kysymys. Ja kun mä seuraan Kimin ajotyyliä, Valtterin ajotyyliä, ja sitten kun ajattelen omaa ajotyyliäni, niin se on hyvä juttu siinä mielessä, koska mulla niinku tallikaverina oli, niin kuin mainitsin, David Coulthard niinä vuosina, kun mä sain parhaimman saavutuksen Formula 1, eli maailmanmestaruudet, niin Davidilla oli semmoinen ajotyyli aina, että se tuli niin älyttömän kova mutka, niin kuin minäkin, älyttömän kova mutka, mutta se jarrutti aivan käsittämättömän myöhään. Mutta pääsi mutkan läpi kuitenkin. Joo, pitää paikkansa. Käsittämättömän myöhään. Ja juuri ennen mutkaa kääntymistä, niin se niin kuin pysäytti sen auton vauhdin aika radikaalisesti. Ja sitten se lähti siitä kiihdyttämään, kun mulla oli taas semmoinen ajatus, että ihan niin myöhään jarruta, mutta mä haluan pitää sen keskinopeuden korkealla siinä keskellä mutkaa. Ja silloin mä näin sen kokonaisuuden paljon parempana tuloksena kuin se, että ajaa sen töksähtämällä. Vähän riuhtavalla tyylillä. Niin. Ja Valtterin ajotyyliä, kun mä katson, niin se keskittyy siihen, että se saa sen, joka kilpailutus on tärkeää, on se, että kiihdyttäminen ainakin, jos ratti on vähän käännetty näin, kiihdyttäminen on erittäin vaikeaa. Eli jos pystyt pitää aina rattia mahdollisimman suorassa, kun lähdet kiihdyttämään, niin aina auto lähtee hyvin kiihtymään. Mutta eli sun pitää se ajaa se mutka niin, sillä ajotyylillä, että kun tulet mutkasta ulos, että aina on ratti mahdollisimman nopeasti suorassa. Jos katsoo Valtterin ajotyyliä kamerasta, mikä tässä autossa on, niin huomaa, että Valtteri, kun se tulee mutkasta ulos, niin mahdollisimman nopeasti se yrittää laittaa ratin suoraan. Mm-hmm. Ja silloin, koska autossa on määrättyjä geometrisiä asetuksia, että kun pyörät on käännettynä, niin silloin renkaiden painosuhteet ei ole koskaan samat. Joo. Jos ratti on suorassa, niin silloin kaikki renkaiden painosuhteet on samat. Ja silloin se... Hienoa kuulla. Silloin se lähtee hyvin kiihtymään, mutta
Ja jokaisen ajotyyli, kun on vähän erilainen, niin silloin se tietysti muuttuu. Ja silloin tallin pitää muuttaa auton geometriaa ja säätöjä niin, että se sopii sillä ajotyylillä. Ja mulla ja David oli vähän erilainen, jotenka se hankaloitti sitä kehitystyötä. Onneksi meillä oli niin paljon testiä, että me pystyttiin tekemään tämmöisiä asioita, muuttamaan ja niin edespäin. Mutta tänä päivänä, kun ei saa testata, niin näitä tehdään simulaattorissa ja silloin todennäköisesti jompaa kumman kuljettajan ajotyyliä. Yritetään semmoinen kompromissi löytää sieltä, että se sopii molemmille. Mutta Kimin ajotyyli oikeastaan, sanotaan nyt näin, ei siinä mitään vikaa ole. Hyvä Mika. Eli mä nyt puhun tällä kielimuodolla, mutta Kimillähän on todella kaunis ajotyyli ja hienot linjat. Niissä yksinkertaisesti ei ole mitään vikaa. Mä oon seurannut Kimin ajoa, niin sillä tapahtuu hyvin usein virheitä, jotka niin kuin vaikuttaa siihen loppukierrosaikaan. Mutta nyt mitä on tapahtunut muutamien Grand Prixen aikana, niin siinä on tapahtunut paljon positiivista. No, tätä mä ajattelin myöskin kysyä niin kuin Kimistä kautta linjan, että miten sä näet tietyllä tavalla, jotkut on puhunut niin kuin jopa kasvamisesta. Eli että on menty hurjasti eteenpäin ja on löytynyt varmuutta ja tulokset on aika kovia. Joo. Tämä varmuus tulee hyvin paljon siitä, että se auto, just mitä mä sanoin, että kuljettajan eri ajotyyliä. Joo. Ehkä rakennetaan sitä autoa sitten toisen kuljettajan puolelle, koska sillä on erilainen ajotyyli. Eli yrittää löytää se kompromissi, että se menee liikaa tonne eikä liikaa tonne, vaan että se on siinä välillä. Niin mä uskon sen, että Kimille on nyt saatu semmoinen auto, joka sitä sopii sen ajotyylille. Joo, ja sitähän Kimi oli etsimässä jo monta vuotta. Aivan. Ja oli aina niin kuin vähän metsässä. Ja nyt niin kuin on kaikki palikat aika hyvin kohdallaan. Sitten lisäkysymyksiä. Mä olen nyt livenä tässä Facebookissa, niin kyllä mun ajotyyli kuitenkin on kaikesta nopein. Tästä mä oon ihan samaa mieltä. Hyvä Mika. Tapio Rintala kysyy, osaatko sanoa, mikä on paras saamasi neuvo tai oivallus edesmenneeltä formulalääkäri Aki Hintzalta koskien Formula 1-uraasi? Te teitte Akin kanssa tosi pitkää yhteistyötä. Joo, kyllä pitää paikkaansa. Vietin Akin kanssa todella paljon aikaa. Käytiin pari kertaa Afrikassa sen kanssa ja tuli juteltua kyllä aivan vasemmalta oikealle, oikealta vasemmalle. Elämän suuria asioita. Joo, suuria asioita ja aktiiviuran aikana ja sen jälkeen. Ja Akille tämä oli mielenkiintoista aikaa, koska se pystyi koko ajan miettimään, että mitäs tämmöinen jäpä miettii oikein. Mitä sen päässä pyörii. Että kun se on lähtenyt pikkupojasta asti ajaa kilpailua, Formula 1, onnistunut mestaruudet saamaan. Sitten on ura päättynyt, niin se kaikki laskelmoi ja mietiskeli, mitä se oikein miettii. Ja Aki on niin kuin aina miettinyt sitä, että niin kuin ihmisten aivo on tänä päivänäkin kaikista suurin mysteeri. Että me ihmistä tiedetään hirveän paljon ihmisen kropasta, mutta aivo on edelleen kauhean mysteeri. Ja Aki aina sieltä niin kuin mietti niitä ja kyseli paljon kysymyksiä ja pystyi niin kuin analysoimaan oman päässä, että okei, että mitä se tarkoittaa. Mikäköhän nyt? Varmasti aika paljon. Joo, niitä on ihan hirveästi. Asioita. Just näin. Aki oli tosi huumori miehiä, katsoi niin kuin asioita positiivisesti. Aki ehkä painotti aika paljon mulle sitä, että on ihan rauhassa vaan. Että. Kun joskus tuli vähän niin kuin höntyytyä liikaa, että ota nyt ihan rauhassa vaan. Ei hyvä tulee. Aki Hintsa oli vahvasti mukana myöskin Hamiltonin
mentaalipuolella ja siellä formulalääkärinä. Tommi Lautan alaa kysyy, onko joku osa-alue tai piirre, missä Bottas olisi Hamiltonia vahvempi? Mennään taas tähän päivään tiiviisti. Joo. No se ei ole kyllä ihan vaikeaa sanoa. Yksinkertaisuudessaan se on se, että Valtteri, se on tasapainoinen. Se paneutuu sen työhön tosi. Sanoisitko tasapainoisempi kuin Hamilton? Joo, näinkin voi sanoa. Näinkin voi sanoa. Joo, siinä on muutama asia. Ja kyllä mä näen niin senkin, että Valtterilla on niin kuin, ei se pelkää mitään. Onko Valtterissa niin kuin paljon samanlaisia piirteitä kuin sinussa kuljettajana? Semmoinen jäänkylmä ajattelumaailma, että ei hötkyille, keskittyy aina vain siihen oleellisimpaan. Joo, mutta se voi johtua aika paljon myös suomalaisuudesta. Niin, se ehkä tulee sieltä. Se voi olla aika paljon suomalaisuudesta, meidän mentaliteetista ja kasvatuksesta. Ja se voi olla siitäkin aika paljon. Ja se, että kunnioitetaan ihmisiä ja tehdään oma työmme, eikä lähdetä hötkyilemään. Siinä on kyllä loistava taistelupari. Kummallakin on niin selkeästi oma persoonallisuutensa ja poikkeavat toisistaan. Aivan. Ja voi sanoa, että talli on ehkä myöskin erittäin ilahtunut siitä, että täydentävät niin kuin toinen toistaan ja tallin toiminta on ihan eri tasolla, mitä ehkä aikaisempina vuosina. Juuri näin, aivan oikein. Toivotaan parasta, että siellä syntyy niin kuin vielä loppukaudesta ihan semmoinen rehti hyvä kilpailu. Jatkuu sellaisena. Me äsken aiemmin jo puhuttiin vähän tästä nuorten, puhuit juuri tästä henkisestä ja fyysisestä valmentautumisesta karting-puolella, mutta Minna Peltola heittää mukavan kysymyksen vielä siihen liittyen. Miten sinä kehittäisit nuorten ja lasten autourheilua Suomessa? Joo, se onkin hyvä kysymys. Mitä ovat ne eväät, millä sinä pistäisit vielä enemmän potkua tai kenties muutosta lasten ja nuorten kehittymiseen autourheilussa? Joo, siis okei. Mä sanon vaan, että se, niin kuin aikaisemmin tuossa mainitsin siitä urheilusta, että vanhempien varmasti kannattaa keskittyä niin lasten, niin kuin, jos ne haluaa harrastaa autourheilua, karttingia esimerkiksi, niin vanhempien kannattaa panostaa siihen fyysiseen ja henkiseen valmentautumiseen todella tarkasti. Koska se tulee ennemmin tai myöhemmin vastaan se, kun siellä tarvitaan tosi niin kuin, hyvää keskittymistä ja rautasta niin kuin fyysistä voimaa. Ja jos sulla ei näitä elementtejä siellä, niin se ei haittaa yhtään kuinka lahjakas saat ajamaan kilpaa. Et jos tää ei ole kondiksessa ja fysiikka ei ole kondiksessa, niin no chance. Eli miksi mä sanon nämä sanat, koska mä oon nähnyt niin monta nuorta kuljettajaa vastaan kilpaa mun nuoruudessani ja siellä on ihan käsittämättömiä lahjakkuuksia. Todella nopeita tyttöjä, poikia, joita niin ei niin ajolinjoista katsonut, että ihan käsittämättä, miten ne pystyy ajaa. Mutta sitten jossain vaiheessa ne petti hermot. Eli se, että toi treenaaminen on enemmän joskus tärkeämpää kuin se, että pitää joka päivä viedä karttiradalle. Että ei se ajaminen ole ihan se kaikista tärkeä, vaan se, että välillä pistää ton, niin kuin mä just rupean nyt jakaa samasta asiasta, mutta se on tärkeä juttu ja se on myöskin ihan fakta se, että paljon tommonen urheilu niin rahallisesti maksaa vanhemmille, niin se on ihan käsittämättömän paljon. Ja se on niin kamalaa, että se niin pitäisi saada niin pudotettua. Terve.
niin pitää saada se hinta semmoiseksi, että jokaisella siihen on mahdollisuus. Ne on arvokkaita neuvoja, toivottavasti menee siellä perille. Kevennetään vähän, ennen kuin me menemme palkintoihin. Tämän lähetyksen kruunaa hienot palkinnot. Julkistamme muun muassa, kuka voittaa matkan Monzan Grand Prixin. Mika, mikä fiilis sinulla oli, kun Jari Porttila juoksi sinut kiinni Brasiliassa? Näitä kysymyksiä on tullut useita tähän liittyen. Terveisiä Jarille. Mutta Jari, et sinä saisi näitä kysymyksiä tänne lähettää. Hei joo, tosiaan se on pakko sanoa, että mä muistan sen tilanteen ja tuossa kohtaan se sinnikkyys kyllä palkitaan. Että kyllä se sitä aika paljon, että sääli on tietysti sairautta, eli se ei johtunut siitä, että kävi sääliksi, vaan se sinnikkyys kyllä palkitaan tässä kohtaa, että kun mä katsoin ikkunan takaa Jaria, niin mä katsoin, että ihmisillä hiki valuu ja se tekee työtä. Eli se on sen työ. Ja kuitenkin mitä mä oon nähnyt toimittajien ammattia mun urani aikana, niin ei ole mikään helppo duuni. Formula 1-kuljettajat lentää ykkösluokassa tai privaattikoneella. Toimittajat, ne ei ne lennä ykkösluokassa. Ei ne asu 5 tähden hotellissa. Ei edes mustakari. Terveisiä Ekille. Niin se on tosi rankkaa työtä, mitä ne tekee. Ja johtuuko tämä haastattelu nyt, että mä aukasin ikkunan. Mä halusin vaan kertoa se, että kaikki nämä tämmöiset vaikuttaa, että en mä nyt voi jättää Jaria sinne ikkunan toiselle puolelle. Yksi kysymys vielä kevennyssarjasta. Ollaan lähetyksen loppupuolella, eli lähetyksen kevennyksiä. Kauden päätösbileistä on aina puhuttu elämää suurempina asioina. Kerrohan, mitä siellä oikein aina tapahtuu ja mikä oli jäänyt sulle ehkä tämmöistä päätösbileistä parhaimpana mieleen? Parhaimpana mieleen varmasti jää Suzukan Grand Prix, kun Michael Schumacherin kanssa laulettiin karaokea kuule kilpailun jälkeen. Et se oli ihan suuremmoinen. Mutta mitä ennen sitä tapahtui? Esimerkiksi kilpailun jälkeen, kun te olitte siellä, mä sain kurkattua vähän overraosta. Joku taistelu siellä oli nyt menossa. Mikäköhän siellä oli nyt? Muistatko sellaista, kun Sumi mätti ämpärillisen vettä sun niskaan? Joo, kyllä. Kaato. Kyllä. Muistatko kananmunasodan? Muistan kananmunasodan, jo kaikenlaista joo. Eli siitä tapahtui Tuli niinku semmoinen pikkupoika fiilis, kausi on ohi ja tosi hauskaa. Kyllä. Näin se, ja tässä niin mennään taas, puhutaan Michael Schumacherista se, että kauden aikana todella itsekuri, disipliin, millä tavalla se tekee töitä, mutta sitten kun se kausi on päättynyt, nyt voidaan relata. Ja se osasi todella sen balanssi tosi hienosti ja niin edespäin, että se oli hieno juttu nähdä se. Nyt sitten, kiitoksia Mika, tämä on ollut mahtava ilta. Matti, kiitos sinulle. Ja nyt me julkistamme kulissien takana tehdyt arvonnat. Samalla Mika raapustaa näihin komeisiin lippalakkeihin vielä oman nimensä. Voittajat ensinnäkin näihin lippalakkeihin. Kaikkien kysymyksiä lähettäneiden kesken on nyt arvonta suoritettu. Ja voittajia ovat Sami Niemeläinen, Juha Kauhanen, Matias Leinonen, Sari Lankinen, Sebastian Lusenius. Onnea teille ja teihin otetaan sitten yhteyttä. Ja nyt Mika. Matti, sinä ei lukenut Jari Porttilaa missään. Sitten pääpalkinto. Matka Monzan Grand Prix-kilpailuun Mikan ja Unibetin vieraaksi. Mika on arponut tässä viimeisen tauon aikana ja sieltä löytyy voittaja, jonka nimi on tuossa. Saatko selvän siitä? Jaha, sukunimi on Rintala ja etunimi Tapio. Hyvä Tapio Rintala. Lämpimät onnittelut ja Tapio voi ottaa sitten kaveriksi kenet haluaa, eli se on 2 hengen matka. Me nähdään Monzassa sitten.
Näin, kiitoksia Mika, kiitoksia teille hyvät katselijat. Tämä oli viehättävä, mukava ilta. Ei muuta Matti. kuin oikein mukavaa kesän jatkoa, näkemiin ja kuulemiin. Morjes.